Eli olen todellakin meteorologi myös koulutukseltani ja toiminut Ilmatieteen laitoksella reilut 15 vuotta, aloittanut 1994 muistaakseni Ilmatieteen laitoksella. Silloin tein havaintoja Kaisaniemessä, opiskelin Helsingin yliopistolla ja tämän 2013 vuoden aikana loppu viimeksi sitten sain myös väitöskirjan aikaan, joten olen tällä hetkellä ihan tämmöinen tohtorin arvoinen henkilö. Ja mulla oli aihepiirinä tälle päivälle sään ääriilmiöiden ennustaminen Suomessa ja maailmalla. Ja mä mietin sitä, että mikä nyt varsinaisesti olisi mielenkiintoista näistä sään ääriilmiöistä, niin varmaankin ne myrskyt. Sään ääriilmiöitähän on toki muitakin kuin vain myrskyt. Voidaan puhua näistä hyvin kylmistä jaksoista tai hyvin kuumista, helteisistä pitkistä jaksoista ja niiden vaikutuksista. Tai sitten hyvin rankoista sateista, mutta hyvin usein nämä kaikki sään ääriilmiöt kytkeytyy matalapaineisiin tai korkeapaineisiin ja ehkä useimmin kuitenkin näihin matalapaineisiin ja myrskyihin. Näinpä tämä esitys on myrskystä ennen nyt ja tulevaisuudessa. Ja lyhykäisyydellään kertaus, eli myrskyt, niitähän on eri kokoluokkaa olevia myrskyjä maailmalla. Trooppisia myrskyjä, ne on näitä tämmöisiä pienempiä. Ja niitä syntyy lähellä päivän tasaajaa. Silloin täytyy meriveden lämpötilan olla vähintäänkin se 27 astetta. Ja tuuliväänteen pitää olla sopiva. Muuten se matalapaine voi lähinnä pysyä sellaisena aaltona tai sitten kehittyä lähinnä vain vähän, eikä muuttua edes myrskyksi. Mutta jos se sitten tästä voimistuu myrskyksi, niin siitä voi tulla edelleen myöskin tämmöinen hirmumyrsky. No meille tuttuja on nämä tällaiset suuremman skaalan matalapaineet. Ja ne on kokoluokaltaan tai halkaisijaltaan tyypillisesti 1000-3000 kilometriä, eli vaikutusalue on hyvin suuri. Ja näihin myrskyihin liittyy tietenkin voimakkaita tuulia, sateita, eri olomuodoissaan voi olla raesateita, voi olla hyvin voimakkaita lumisateita, voi olla voimakkaita rankkasateita veden olomuodossa. Eli vaikutukset on moninaiset. Ja sitten lisäksi, miten tätä ennustettavuutta nyt näissä myrskyissä sitten on, kuten Juhana Hyrkkänen minua ennen tässä jo kertoi, erittäin oleellinen osa on meteorologin ammattitaito ja täällä kaikki havainnot, mitä saadaan ilmakehästä, merestä ja maalta, ja sitten säämallit. Mutta niistä en puhu, koska siitä on just äsken pidetty loistava esitys. Mutta tässä alhaalla, tässä slaidilla on tällainen kuva Tapani-myrskystä tai sen kulkemasta reitistä ja Suomen näkökulmasta erittäin merkittävästä vaikutusalueesta, eli tämä lounainen osa Suomea sai osakseen hyvin voimakkaat tuulet. Ne oli hyvin ennustettu, oltiin varauduttu tähän myrskyyn ennusteiden puitteissa varsin hyvissä ajoin etukäteen, mutta myrsky oli toki niin voimakas, että jopa osa meidän mittareista ei sitten enää toiminutkaan, kun sähköä ei ollut saatavilla. Eli tämä on tämä toinen puoli, että kaikkea havaintoa meillä tästä kyseisestä Tapani-myrskystä ole olemassa. No sitten pyörremyrskyt, ne on nämä tämmöiset trombit ja tornadot, ne on hyvin pienen mittakaavan ilmiöitä ja kuten edellisessäkin esityksessä näytettiin, niin tutkahan on meillä se kaiken paras tämmöinen väline, josta voidaan nähdä sitä, kuinka ääreviksi nämä tästä ukkospilven kehitykset muuttuu ja voisiko tällaisessa säätilanteessa jopa esiintyä sitten näitä trombeja. No trombit on siis hyvin haastava ja niitä voidaan säämalleista esimerkiksi alkaa ennakoida tällaisten konvektiivisten indeksien avulla, että mitä voimakkaampia lukuarvoja saadaan, niin voidaan odottaa, että se tulevaisuus tulee olemaan räjähdysmäisempi. Eli nämä tämmöiset hyvin pienen mittakaavan ilmiöt ovat todennäköisempiä kuin joskus toisin. Mutta tästä esimerkiksi ei ole olemassa vielä ilmastonmuutostutkimustietoa. Se on erittäin haastava aihepiiri, mutta on ihan mahdollista, että ainakin seuraavan 10 vuoden aikana tiedetään jo enemmän. Ja sitten toinen huomio on, että kaikki nämä laajan skaalan myrskyt, joita meille saapuu, ne toki ovat myös sellaisia, että niissä on näitä pienen mittakaavan ilmiöitä. Muun muassa nämä Euroopan voimakkaat syys- ja talvimyrskyt on olleet sellaisia, että niissä on ollut lukuisia trombeja. Tämä Kyrill-myrsky, joka kehittyy 15. päivä tammikuuta 2007 Yhdysvaltain rannikolla, liikkuu Pohjois-Atlantilla vähitellen Brittensaarten paikkeille, kehittyikin yhtäkkiä hyvin nopeasti niin sanotusti pommiksi ja liikkui sitten edelleen
Keski-Eurooppaan oletettiin ja odotettiin jo, että se heikkenee, mutta se yllättäen kuitenkin voimistui vielä mantereella ja se teki tästä myrskystä ainutlaatuisen ja tässä kyseisessä myrskyssä esiintyy myös lukuisia troopeja. No sitten mä menen nyt kuitenkin vähän jo tähän ilmastonmuutokseen, eli kannustan teitä osallistumaan tuleviin sessioihin. Eli mitä sanoo IPCC-raportti pohjoisista näistä suuren skaalan myrskyistä? No se sanoo sen verran, että todennäköisesti voisi nämä pohjoisen pallonpuoliskon myrskyt siirtyä vähän pohjoisemmaksi, mutta tämä ei kuitenkaan ole ihan varmaa. Mutta se mikä on varmaa on, että meillä edelleen tulee esiintymään näitä keski- ja pohjoisleveysasteiden myrskyjä siinä määrin kuin nykyisestikin, mutta ei tiedetä välttämättä, että missä päin, eli tämä tämmöinen sijoittuminen, millä alueella niitä tulee esiintymään enemmän, on sitten taas eri asia kuin globaali keskiarvo. Eli silloin me sanotaan, että globaalisti keskimäärin kaikki säilyy ennallaan, mutta se, että missä ne sitten tulee vaikuttaa, se on toinen juttu. Eli myös sanotaan, että luonnollinen vaihtelu säilyy, ja tässä mä haluaisin korostaa sitä, että ilmastomallit on itse asiassa sellaiset, että niissä tämä luonnollinen vaihtelu on aika huonosti kuvattu. Mutta kun päästään tähän hyvin tarkkaan resoluutioon sekä ajallisesti että paikallisesti, silloin meillä on mahdollisuus päästä näihin tarkempiin analyyseihin ja myös siihen luonnollisen vaihtelun kuvaukseen sekä sen ilmastonmuutoksen huomioimiseen. No, kuten Juhana Hyrkkänäkin sanoi, niin historia on meille tärkeää. Jotta me voidaan sanoa, missä me nyt ollaan, meidän täytyisi tietää, miten me tänne ollaan tultu. Ja muun muassa tämä 1200 vuotta tässä ilmastoaikaskaalassa on meille hyvin mielenkiintoinen. Puhutaan paljon siitä, että no, me tiedetään vain tämä viimeiset 100-150 vuotta, mutta tokihan näitä malleja on kehitetty. Tällainen millennium-malli, jota Saksasta Max Planck-instituutissa me kehitetään, niin sen avulla voidaan jopa sanoa, että miten tuulisuus on käyttäytynyt tämän 1200 vuoden aikana. Eli jos puhutaan siitä keskiajasta ja tästä vähän lämpimämmästä jaksosta, joka oli silloin 900-1250 suunnilleen, niin silloin meillä tuulisuus oli itse asiassa Euroopassa, tuolla sinisellä alueella, hetkinen. No kartalla näkyy, meillä oli siis vähemmän tuulista. Ja sitten oli tämä pikku jääkausi, joka oli 1400-1800 niillämain. Meillä silloin oli oikeastaan aivan tämmöiset keskimääräiset tuuliolosuhteet. No sitten miten tämä viimeiset 200 vuotta näkyy näissä simulaatioissa on, että meillä itse asiassa nimenomaan mantereella, Keski-Euroopassa, Itä-Euroopassa, osittain pohjoisessakin, tuulisuus on voimistunut. Ja tämä on se aika, milloin meillä kasvihuonekaasujen pitoisuudet on kasvaneet. Eli ihan mielenkiintoinen ja merkittäväkin tulos. No äsken tuossa nähtiin, että mantereella on tuuli voimistunut tämän viimeisen 200 vuoden aikana, kun peilataan tähän 1200 menneeseen vuoteen. Ja sitten katsotaan, että no miten sitten tarkemmalla tällaisella mallilla tai analyysillä, mitä sitten saadaan tulokseksi näistä myrskyistä ja myrskyradoista. Tässä on sellainen kuva Pohjois-Atlantin myrskyistä, joka pitää sisällään sekä sen, kuinka voimakkaasti myrskyssä tuulee ja kuinka nopeasti se myrsky etenee. Koska tiedetään, että kun myrsky etenee nopeasti, niin se vielä voi voimistaa sitä tuhovaikutusta ja tuulen nopeutta. Eli täällä punaisella alueella näkyy, että täällä on tämä meidän voimakkaimpien myrskyjen sijainti Pohjois-Atlantilla, oikeastaan melkeinpä Keski-Atlantin puolella. Ja sitten täältä ulottuu nämä myrskyradat niin, että yksi suuntautuu Välimerelle, yksi suuntautuu selkeästi Brittensaarten yli kohti Keski-Eurooppaa. Ja sitten on tällainen, joka ulottuu aina Norjan rannikolle saakka vähän pohjoisemmaksi ja tuosta Kölivuoriston yli poikkeaa tänne Suomeen. Ja tällä kyseisellä alueella näyttäisi siltä ihan näiden uusimpien laskelmien mukaan, että tuulisuus keskimäärin voimistuu nimenomaan mantereen puolella. Ja tässä kuvassa, jos katsotaan Eurooppaa, tämä on tämmöinen globaali kuva toki tuulisuuden muutoksista tämän vuosisadan loppuun mennessä, tällaisella skenaariolla kuin RCP 8.5, joka kuvaa sitä, että ei täällä todellakaan yritä hillitä tätä ilmastonmuutosta, vaan päästetään ilmakehään niin paljon kuin ikinä huvittaa. Tai tällä, niin. Suunnilleen näin. Ja seuraukset on sellaiset, että kyllä meillä keskimäärin tuuli nimenomaan voimistuu mantereilla ja erityisesti toki tuolla pohjoisilla merialueilla, arktisella alueella. No se, että meillä myrskyä tai näitä myrskyjä esiintyy, niin siitähän on vaikutuksia.
Ja tämä vaikutustutkimus ja se, että missä ne vaikutukset näkyy, niin on toki hyvin, sitä kannattaisi tehdä hyvin monipuolisesti. Voidaan ottaa joko infrastruktuuri tai sitten voidaan ottaa esimerkiksi metsät. Metsäthän toki kasvaa sitä mukaan enemmän, mitä enemmän meillä täällä on toisaalta hiilidioksidia, mitä lämpimämpää on ja mitä enemmän meillä sataa. Jos nämä olosuhteet on siis suosiolliset ja kun meillä puulajijakauma on sitten taas sopiva. Ja tiedetään, että viimeisen 50 vuoden aikana meillä nämä myrskytuhot metsissä on selkeästi lisääntyneet, erityisesti Keski-Euroopassa ja toisaalta Skandinavian eteläosassa. Ja se selittyy osittain sillä, että meillä nämä voimakkaat myrskyt just nimenomaan näillä alueilla liikkuu, ne on liikkuneet, mutta toisaalta myös sillä, että metsä on kasvanut voimakkaasti, on valittu sellaisia puulajeja, jotka eivät ehkä kestä niin hyvin sitä tuulisuutta. Mutta että voisin vielä tähän sanoa, että näiltä myrskyiltä ja tuhoilta, jotka näitä suurimpia tuhoja on aiheuttaneet, niin ei mikään toimenpide metsän kasvatuksessa olisi voinut estää niitä, ellei olisi kokonaan hakattu sitä metsää. Kyllä ne on ollut niin voimakkaita myrskyjä, ne kaikkein voimakkaimmat. No nyt on puhunut näistä keskileveysasteiden myrskyistä ja pohjoisista myrskyistä, mutta nyt siirryn näihin trooppisiin myrskyihin, koska nehän nyt on tässä viime syksynäkin puhuttaneet aika paljon. Ja mitä tämä IPCC-raportti toisaalta näistä sanoo, on, että mallisimulaatioiden perusteella trooppisten myrskyjen määrä joko vähenee tai pysyy ennallaan. Mikä on IPCC? No se on tämä kansainvälinen tämmöinen arviointiraportti. Kaikki nämä ilmastonmuutostiedot on koottu yhteisöllisen raportti. Ja se on hyvin paksu nivaska ja se käsittää hyvin monta eri osa-aluetta. Eli ihan hyvä kysymys. Sen löytää googlaamalla esimerkiksi. Ja nämä trooppisten myrskyn kovimpien tuulten nopeuksien globaali keskiarvo voi kasvaa, kuten myös sademäärät. No, tämä menee toki käsi kädessä, että siellä missä on näitä matalapaineita myrskyjä, niin siellä siis ne ilmiöt on moninaiset, on tuulta, on sadetta, on tämän tyyppisiä ilmiöitä. Ja sitten edelleen tässäkin on tämä, että muutokset tulevaisuudessa vaihtelevat alueittain. Että se, missä ne nyt sitten tulevaisuudessa tulee esiintymään, niin vaikuttaa toki siihen, että jos ne on merellä, niin eihän meillä sitten niinkään tuhoja tule, mutta jos ne siirtyykin enenevässä määrin meille mantereelle, niin silloinhan niitä tuhoja on odotettavissa enemmän. Ja sitten on myöskin tällainen lausahdus, että kaikkein voimakkaimmat trooppiset myrskyt voivat voimistua. Eli sitten puhutaan ihan niistä äärimmäisistä. Ja tässä nyt sitten tämä trooppisten myrskyjen esiintyvyys. Eli tässä on tämä sininen turkoosi ja sitten nämä keltaisen sävyt ja punaiset sävyt, jotka kuvaa näitä trooppisten matalapaineiden voimakkuutta. Ja silloin kun puhutaan näistä trooppisista hirmumyrskyistä, niin ollaan tällä keltaisella ja punaisella asteikolla. Niin nähdään selkeästi, että pohjoisella pallonpuoliskolla niitä on enemmän kuin eteläisellä pallonpuoliskolla. Ja lukumääräisesti näitä hyvin voimakkaimpia on selkeästi tuolla toisaalta näitä taifuuneita ja sitten on näitä hurrikaaneja. Eli hurrikaanit on ne, mitkä on lähellä USAta ja sitten nämä taifuunit on enemmän tuolla Indonesian, Aasian siellä suunnalla. Ja näistä trooppisista myrskyistä ja ilmastonmuutoksista on itse asiassa saatu tässä ihan viime vuosina tai viimeisen vuoden aikana uutta tietoa. No tässä on hyvin hieno kuva NASAn ilmastomallin avulla saatu tästä hurrikaani Sandystä, joka oli vuonna 2012 vaikutti lokakuussa, taisi olla 21. tai 2. päivä ja 31. päivä. Se lähti kehittymään niin, että 6 tunnin aikana siitä tällaisesta trooppisesta aallosta lopulta kehittyi sitten tämmöinen trooppinen myrsky, ja sitten tämä trooppinen myrsky alkoi siirtyä kohti pohjoista, ja kehittyi siinä eri tavoin ja loppujen lopuksi saavutetaan sen kategorian kuin 3. Eli äsken mulla on siinä edellisellä slaidilla se, että ne luokathan on 1-5, eli tämä on tämmöinen keskiluokan trooppinen hirmumyrsky. Mun ne vaikutukset oli suuret sen takia, että tämä trooppinen hirmumyrsky Sandy yhdistyi sitten kuitenkin näihin keskileveysasteiden matalapaineiden vaikutuspiiriin ja siitä tuli tavallaan sellainen hybridimyrsky. Ja tämä on nyt mielenkiintoinen seikka, että miten tulee käymään sitten jatkossa. Mä näytän kohta
uutta tutkimustulosta, mitkä on hollantilaisten kollegojen puolelta KNMistä. Mutta se toinen asia, mikä tässä oli mulla, oli tämä sään ennustettavuus. Eli Juhana Yrkkänen mainitsi, että Eurooppa-keskuksen malli on maailman paras malli. Ja tässä esimerkiksi USA:ssa kritiikki kohdistui nimenomaan siihen, että minkä takia siellä meteorologit eivät valinneet ennusteita tehdessään tätä eurooppalaista mallia, sillä se ennusti tämän kyseisen hurrikaanin 8 vuorokautta etukäteen aivan täydellisesti. Mutta siellä mallivalinta oli toinen, he valitsivat toisen mallin ja tekivät ennusteet sen perusteella. Se mallivalinta on vaikea. Se on aina helppoa sanoa jälkeenpäin, mutta silloin kun sä et tiedä tulevaisuudesta, niin on tosi se, että miten sä sen valitset, sen mallin, niin se ei ole helppoa. Ja sulla on tietty aikataulu, jonka mukaan sun täytyy toimia. On ne varoitukset, mitkä pitää lähettää tiettyyn kellon aikaan mennessä. Jatkuvasti seurataan, monitoroidaan, mietitään, mikä näistä vaihtoehdoista on se todennäköisin. Se on vaativaa. Että tervetuloa vaan kokeilemaan se. Suosittelen lämpimästi. No nyt mennään tähän, voimistuvatko nämä trooppiset hirmumyskyt ilmastonmuutoksen vaikutuksesta. Eli uutta tutkimustietoa liittyen siihen, että tällaisella hyvin hienohilaisella ilmastomallilla on simuloitu tätä tulevaisuutta ja jaksoa elokuusta lokakuuhun, milloin näitä hirmumyrskyjä erityisesti esiintyy. Ja on tarkasteltu Eurooppaa, että miten silloin käy. No täällä merivedet vähän lämpenee, ja kun mennään näissä hienohilaisissa simulaatioissa tutkimaan sitä, että mistä meille ne myrskyt loppujen lopuksi saapuu, niin näkyy, että yhä enenevässä määrin tropiikista. Ja nyt on mielenkiintoista tietää sitten jatkotutkimuksissa se, tuleeko näistä meille tulevaisuudessa enenevässä määrin näitä hybridimyrskyjä. Sillä tähänkin mennessä useat myrskyt on olleet sellaisia, että ne on jonkinlaisia yhdistelmiä. Meillä Suomessa ne voimakkaimmat myrskyt on olleet yhdistelmämyrskyjä. Jotain, mitä saapuu Keski-Atlantilta pohjoisille leveyspiireille ja sitten siitä tapahtuu nopea voimistuminen ja eri ominaisuuksien yhdistyminen ja sitten kun ne saapuu Suomeen, ne on voimakkaimmillaan. Näin. Ja vaikka tämä myrskitutkimus on hidasta ja hirveän paljon puhutaan siitä, että kaikki on epävarmaa, niin sanoisin, että siitä tutkimuksesta on hyötyä joka tapauksessa, koska kaikenlaista uutta tulee sen myötä. Esimerkiksi tiedetään, että mitä paremmin nyt sitten onnistutaan tämä meriveden ja näiden myrskyjen välinen vuorovaikutus kuvaamaan, niin ehkä opitaan jotain myöskin tällaisesta vuosikymmenskaalan vaihtelusta. Ja tähän toki tulisi liittää myös, mitä tulee avaruudesta, voidaanko vielä auringon kautta saada lisäkomponentteja. Jos nämä kaikki yhdistetään, niin saadaanko me sitten oikeastaan meille tarkkaan jopa vuosikymmenskaalan ennusteita. Ja sitten lyhyesti tästä, että kyllä se nyt siltä näyttää, että Suomessa kannattaa myös varautua ilmastonmuutokseen näihin myrskyjen voimistumiseen. Tosin tämä aikaperspektiivi on nyt se 100 vuotta, eli näyttää siltä, että vuosisadan loppupuolella nämä poikkeukselliset myrskyt meillä Suomessa voisi olla 2–6% voimakkaampia kuin nykyilmastossa. Ja tämän ilmastonmuutoksen edetessä niin kannattaisi pikkuhiljaa alkaa kehittää uudenlaisia ennusteita, sillä kun meillä lämpötila kohoaa, meillä on pidemmät lauhat, lämpimät syksyt, ne ovat vetisempiä, niin sillä on jo muunlaisia seurauksia. Ja sitten jos tähän päälle tulee myrsky ja sen jälkeen nopeasti kylmenevä säätilanne, niin se kombinaationa on hyvin haastava. Eli mä tähän loppuun haluaisin sanoa, että tämän varautumisen avuksi kannattaisi yhteistyössä kehittää tällaisia äärisäiden vaikutusennusteita tutkimuksen avun, loppukäyttäjien ja sitten kaiken innovatiivisen keksinnön ja tällaisten kokeilujen turvin. Esimerkiksi kuinka herkästi ja missä puita tulee todennäköisesti kaatumaan. Tähän on jo olemassa sellaista pientä mallinnusta, ja sitä voitaisiin jatkaa yhteistyössä tahojen kanssa, joita tämä kiinnostaa, kelle se on oleellista. Kuinka vakavaa kelirikkoa ja maavyörymiä voi kehittyä ja missä. Sekin olisi mahdollista tehdä. Täytyisi hakea tutkimusrahaa ja tehdä sellaista yhdessä, kokeilla ja testata, verifioida. Miten arvioida pelastustoimien toteutettavuutta ja evakuoinnin välttämättömyyttä. Tämäkin on oleellinen. Se on ihan hyvä tietää, että jos nämä kaikki asiat laitetaan yhteen pakkaan, niin me ehkä voitaisiin jopa sanoa toi. Ja sitten me voitaisiin laskea niitä taloudellisia vaikutuksia, että jos me valitaan tämä, tai jos me valitaan tämä, niin kumpi nyt sitten ehkä kannattaa optimointia.
Gaia ja Ilmatieteen laitos on tehnyt hyvin hyvää yhteistyötä ja meillä on tämmöisen vaikutusketjun tutkimusta tehty, että kun on nämä äärevät kriittiset sääilmiöt ja sitten se vaikutus, niin mikä kaikki vaikutusketju kannattaisi ottaa huomioon tämän katastrofin jälkeen, koska se huoltovarmuushan Suomessa kärsii eriasteisesti myrskyn seurauksena. Hups, nyt se meni vahingossa noin, näin. Ja tämä on tämä viimeinen slaidi. Kiitän kaikkia kuulijoita ja kehotan ottamaan yhteyttä, mikäli esimerkiksi pilottihankkeet kiinnostaa. Kiitoksia Hilppa. Myrskyt varmasti kiinnostaa, erityisesti tämän syksyn ja talven aikaiset myrskyt on kiinnostava aihe ja varmasti teille löytyy kysymyksiä. Joten otetaan niitä nyt, meillä on noin 10 minuuttia aikaa. Tuleeko? Otetaan sieltä ylhäältä ensin. Kinnusen Aleksi Tampereen klassillisesta lukiosta, niin uskotko itse henkilökohtaisesti, että nämä viime vuosina olleet talvimyrskyt, niin aiheutuuko ne ilmastonmuutoksesta? Uskonko siihen? No, pidän sitä yhtenä tekijänä tässä muun rinnalla, että kyllä tämä ilmakehä on jo varsin kovasti lämmennyt, eikä me voida sanoa, etteikö se voisi jo vaikuttaa. Seuraava kysymys. No, seuraavaksi sitten kyllä sinne. Petri Takala Porekalta. Terve, terve kaikille. En mitenkään halua kyseenalaistaa ilmastonmuutosta, mutta minua aina vähän kiusaa se, kun puhutaan hirveän voimakkaasti myrskyistä just ilmastonmuutoksen yhteydessä, että miten teillä, kun koko ajan ajatellaan, että ne mieluumminkin on lisääntymässä, mutta nyt 90-luvulta kuitenkin ne on selvästi ollut meillä vähenemässä. Ja viime vuonna, tai nyt 2013 myrskyjä oli Suomen merialueella muistaakseni 14 kappaletta, kun vielä silloin, kun me on joskus aloitettu Ilmatieteen laitoksella, niitä oli jopa 40 vuodessa. Onko siihen mitään? Tiedän, että se voi olla ihan tällaista niin kuin satunnaista vaihteluakin, mutta varmaan on sellainen asia, mihin ainakin itse hirveästi pistäisi nyt paukkuja, että mikä sen selittää, että näin on käynyt. Kiitos Petri ja hauskaa nähdä pitkästä aikaa näin livenä. Sähän olet mua opettanutkin jopa Ilmatieteen laitoksella aikoinaan tekemään näitä ennusteita, meripuolen ennusteita. Hyvä kysymys. Mä sanoisin näin, että tämä vuosikymmenskaalan vaihtelu on erittäin oleellinen osa tässä myrskytutkimuksessa ja kun siihen sitten päälle laitetaan ilmastonmuutos. Me ollaan nyt sellaisessa vaiheessa, että meillä pitäisi olla vähemmän myrskyjä, matalapaineita ylipäänsä, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö ne silloin, kun ne meille tulee, voisi olla ääreviä. Eli siis voimakkuudeltaan hyvin voimakkaita. Tämä täytyisi ottaa huomioon, että meillä on suuremman skaalan vaihtelua ilmakehässä ja merissä, ja sitten lisäksi on tätä vuosittaista vaihtelua, ja meidän tulisi vähintäänkin varautua tähän ilmastoon, mikä meillä viimeisen 50 vuoden aikana on vallinnut. Välillä voi olla vuosia, vuosikymmeniä, jolloin meillä on myrskyjä koko ajan tasaisesti, ja ne on, siellä voi olla joukossa silloin muutamia voimakkaampia myrskyjä. Silloin niihin on helpompi varautua. Me muistetaan. Ihminen on sellainen, että se tarvitsee jonkinlaisen muistutuksen siitä, että näin on. Tällaiset on itse asiassa haastavampia vuosikymmeniä, kun tapahtuu harvemmin. Mutta silloin kun tapahtuu, niin onkin niitä voimakkaita. Ja tämä on se oleellinen juttu. Ja ilmasto muuttuu ja lämpenee ja se tulee vaikuttamaan hyvin moninaisesti näihin erilaisiin asioihin. Kiitoksia ja sitten kysymys sinne takariviin. Kalevi Teräspuo. Pari slaidia taaksepäin sulla, joka meni hyvin nopeasti, sulla oli 0,4 astetta, oliko se per dekaadi peräti? Joo, per vuosikymmen kyllä. Kun IPCC ennusti AR4:ssa vauhtia 0,2 celsiusta per dekaadi, niin sehän meni täysin pieleen. IPCC:n kaikki ennusteet tunnetusti menee pieleen. Mun käsittääkseni tämä 0,4 on ilmeisesti se, joka tuli ulos malleista, mutta sitten Tukholman kokouksessa todettiin, että ei nyt sentään tolkuttomia enää ruveta, ja vedettiin
40% alaspäin sitä ennustetta. Pitääkö paikkansa? Siis tämä on hyvä kommentti ja pointti siihen, että kun ilmastohan muuttuu ihmisen toiminnan vaikutuksesta, jos ei me onnistuta täällä sitten hillitsemään ja toimimaan niiden ideaaliskenaarioiden mukaisesti, niin tokihan vaikutukset on sitten erilaisia kuin mitä on arvioitu. Eli tämä on tavallaan tämmöinen vuorovaikutus siitä, että jos sitten skenaariot ei toteudu, vaan ihmiskunta tuottaakin eri lailla näitä aerosoleja, kasvihuonekaasuja ja eri muilla toiminnoilla vaikuttaa ilmakehään, niin totta kai voi jotain muuta tapahtua kuin mitä näissä skenaarioissa pystytään edes kuvaamaan. Mutta tämä 0,4 astetta vuosikymmenessä on nyt tällä hetkellä se lukema. Mä vielä tässä välissä sanoisin, kun kysyttiinkin sitä IPCC:tä ja AR:ää, eli siis me puhutaan Intergovernmental Panel of Climate Change -panelista, ja AR tarkoittaa Assessment Report. Eli noin 6-7 vuoden välein ilmastotutkimuksen tiedeyhteisö kerää yhteen kaiken esitarkastetun, tieteellisesti julkaistun ainaisten yhteen synteesiraporttiin, ja tästä raportista on kyse. Nyt on viime syksynä julkaistu Assessment Report 5, ja tässä on viitattu AR4, eli siihen aikaisempaan versioon. Sitten seuraava kysymys siihen viereen. Jouko Herkki, kysymys. Kuinka hyvä yhteistyö teillä on merinpuolen vesistöjen tutkimuksen kanssa? Sen takia siellähän on toinen fluidi. Tosin viskositeetti on pikkusen pienempi, mutta jos pintalämpötila ratkaisee raskaiden myrskyjen syntymiseen, niin totta kai se täytyisi tietää myös sieltä puolella se pintalämpötilan syöttö. Onko välillä yhteistyötä? Siis Ilmatieteen laitos esimerkiksi itsessään koostuu merentutkimusyksiköstä ja sitten näistä ilmastotutkimusyksiköstä, nykyisestä ilmastokeskuksesta. Meillä on monenlaista mallintamista siellä talossa. On Nemo-mallia, mikä keskittyy nimenomaan merimallinnuksen parantamiseen ja kehittämiseen. Ja nämä kaikki tulokset, mitä meillä saadaan, on usean mallin, globaalin mallin perusteella laskettua, jolloin me ei edes, tämä oli tämä yksi pointti, mitä haluaisin sanoa, että yhden mallin avulla ei voida sanoa tulevaisuudesta oikeastaan yhtään mitään, vaan suositaan nimenomaan sitä, että monta erilaista mallia, jolloin kaikilla vähän erilainen kyky. Ja kun näitä kehitetään näitä malleja, niin tokihan tuloksetkin vähän muuttuu, ja sikäli me ei voida. Tämä on tämä hankaluus. Me ei voida verrata esimerkiksi nykyisiä tutkimustuloja yksi yhteen siihen, mitä on 10 vuotta aikaisemmin, koska mallit on kehittyneet. Näitä tutkimuksia tehdään eri malli tällaisilla kokonaisuuksilla, mutta silti siis se signaalihan on edelleen ja vaan vahvistuvasti sellainen, että ilmasto on tässä lämpenemässä ja muuttuvassa. Eli sama se on näissä sääennustemalleissa. Niitä kehitetään ja aina vaan päästään yksityiskohtiin paremmin ja saadaan lisää tietoa. Kyllähän tutkimuksen pitää edistää meidän tätä mallintamista ja näin. Mut vastasinko mä nyt kysymykseen? Kysymys oli juuri vesistöjen. Meillä on paljon pintalämpötilan mittauksia, mutta rajoitetusti siellä taas syvyysmittauksia, joka johtaa siihen, että nyt on kuitenkin liikkeessä. Siis se on hienoa, että meillä on vielä tutkittavaa. Tämä toinen puoli, että kun me tiedetään, että joku ei ole hyvin kuvattu, niin silloinhan sitä pitää tutkia. Ja silloin siihen voi hakea rahoitusta ja voidaan tehdä jotain uutta.